Maaleja Inter! Hyvältä. Ei näyt hirveän monesti ottaa tammikuussa 90 tullut vedettyä, varsinkaan virallisiin matseihin. Mutta yllättävän hyvin sujuu toi peli. Niinku, tärkeintä oli, ettei tule mitään loukkaantumisia tossa noin. Ja pidetään semmonen hyvä tempo kumminkin, mutta sitten ei hätäile liikaa. Kyllä hyvin niin tänään on niin tuossa kentällä onnistui kaikki, mitä sovittiin. Minkälainen joukkue tämä Eiffi, se on kuitenkin tuttu joukkue sulle, jopa tutumpi kuin monille muille Interin pelaajalle. Minkälainen Eiffi tänään vastasi oli? No vähän erilainen mitä yleensä. Että yleensä on prässänyt aika kovaa ylältä, mutta tänään selkeästi ne pudotti linjaa ja antoi meidän niin selkeästi avata peliä. Aika helpolla niin sanotusti puolustuksessa varsinkin päästiin, että sinne ei hirveän monta palloa tullut. Hyvä matsi kaiken kaikkiaan. Hyvin ainakin reeneissä on mennyt. Nopeasti tosi 2-3 viikkoa tässä nyt treenattu ja uusia ei. Kyllä mä näen kaikki niin tunneen, tiedän vähän niin peliä tavallaan. Hyvin on päässyt joukkoihin. Maaleja